pituus kuin viiniäkin. Ja sitten kun tulee parin tunnin lennon Suomeen, yhtäkkiä huomaa, että on täysin kykenemätön tällaiseen vapauteen, mihin siellä, että nyt sinä olet lapsi, siellä sinä olit aikuinen, nyt sinä olet taas lapsi ja sinä et saa ostaa nelosolutta esimerkiksi kaupasta. Ja se, mitä olen itse ehdottanut, aloitetaan kevyesti, kokeillaan, onko se nyt niin katastrofaalista, niin kuin kaatuu koko yhteiskunta, jos nyt vaikka tuotaisiin nelosoluet sitten kauppoihin. Se on mun mielestä aina ollut hassua, että kun on pitkä pyhä tulossa, joku joulu tai joku tämmöinen, ja sanotaan, että siihen osuu siis useampikin pyhä peräkkäin, niin sehän tietää sitä, että sieltä Alkosta rahdataan siis niin kuin litratolkulla sitä viinaa, mutta ne on kaikki juotu siinä ensimmäisen tai toisen illan aikana sitten. Ja sitten on sellaisia vihaisia, rähiseviä ihmisiä, jotka ei saa sitä mistään lisää, niin krapulassa pyöriä. Eikö tämä ole siis? Ei, mutta ihan oikeasti näinhän se on. Ihmiset rupeaa hamstraa, kun on pyhä, niin ruokaa ihan samalla tavalla, niin kuin se loppuisi huomispäivänä, niin haetaan aivan hirveät kasat sitä. Niin, kyllä. Että onko meillä suomalaisilla jäänyt jostain sieltä kieltolain ajasta ja lippulappuajasta sitten tämmöinen? Kyllähän se tähän liittyy just, että kun nytkin hallitus on onko ne samanlaisia siellä muualla Euroopassa? Ei siellä tarvitse hamstraa, kun saantia ei ole rajoitettu. Että meillähän hallitus on moneen kertaan korostanut, että niin kuin alkoholipulmiin voidaan puuttua verotuksella ja saannin rajoituksilla. Mutta siis tällä filosofialla voitaisiin kiertää mikä tahansa, mikä on epäterveellistä. Kyllähän kaikki tietää, että alkoholin ylikuluttaminen ei ole terveellistä. Ei kysymys siitä, vaan niin kuin kerman ylijuominen on epäterveellistä. Kerman käyttöä voitaisiin rajoittaa verotuksella ja saatavuuden rajoittamisella. Jos kermaa saisi ostaa valkosta, niin sitä kuluisi paljon vähemmän. Ja sitten kaikki litkisi kissansa kupista ne jäljellä olevat kermat. Niin, mitä mieltä sä oot tuosta kannabissäätelystä? Pitäisikö kannabis olla vapaasti? Tai siis niin kuin silleen, että se dekriminalisoitaisiin. Ei välttämättä tulisi lailliseksi, mutta... Tässä olen aika konservatiivi, että en muuttaisi nykylainsäädäntöä. Mutta seuraan kyllä mielenkiinnolla, kun meillä on nyt näitä ulkomaalaisia esimerkkejä, että jossa tätä on ruvettu kokeilemaan. Seuraan kyllä mielenkiinnolla, että mitä tapahtuu, mutta en missään nimessä lähtisi niin kuin eturintamassa tätä purkamaan, että se tuntuu paljon suuremmalta riskiltä kuin mikä hyöty siinä olisi. Radio Rapu. Kuinka paljon voi yleensäkin näissä kannabiskeskusteluissa ja huumausainekeskusteluissa niin luottaa siihen, mitä kirjoitetaan, koska siis jos sieltä tulee rahaa, hirveästi nettotuloa alussa esimerkiksi, jos se vapautetaan, niin sitten tietysti nämä puolesta puhujat niin tykkää pitää yllä sitä, että kattokaa nyt tämmöiset hirmuiset tulot tuli. Mutta sitten, sitten taas toiset nostaa esille niitä negatiivisia puolia, kun siellä on ollut väärinkäyttöä tai jotain bisnestä tehty niillä tai jotain muuta vastaavaa. Että kuinka paljon me voidaan luottaa siihen, että sieltä tulee niinku sellaista tietoa, jota kannattaa ottaa vastaan ja panna harkintaan? Vai onko se nyt todella niin kuuma peruna, että on vaan puolesta vastaan keskusteluja? Ei, tämä on tietysti kiihkeämpi keskustelu kuin moni muu, mutta kaikessa politiikassa niin se niin kuin tiedon valinta, tiedon niin kuin vastaanottaminen on aika ratkaisevaa, että ottaa sitä monipuolisesti monesta suunnasta. Puhutaan esimerkiksi paljon näistä lobbarien vallasta Brysselissä ja muuta. Tärkeää on se, että kuuntelee eri osapuolia ja ottaa sitten aidosti faktat huomioon, eikä vaan niin kuin etukäteen päättämänsä kantaa tukevat faktat, vaan niin kuin aidosti eri puolilta tulevat näkemykset. Ja siinä mielessä tämä kannabiskysymys ihan niin kuin muutkin, niin tätä kautta se käsitellään ja pitääkin käsitellä. Näinhän se pitäisi politiikassa olla vähän kaiken kanssa, että kuuntelee avoimin korvin kaikki asiat ja sitten vasta muodostaa mielipiteensä. Kyllä, varmaan juuri perussuomalaisten edustajana jouduit silloin ainakin alkuaikoina törmäämään siihenkin, että heti kun esittelee itsensä, niin toisilla ihmisillä meni korvat lukkoon saman tien. Jossain tapauksessa tai tulee semmoinen, huomaa ilmeestä heti, että se niin kuin, jotenkin tulee varovaisemmaksi tai jotkut taas kiinnostuneemmaksi, mutta kyllä kaikki tämmöiset niin kuin ennakkoluulokysymykset, mitä politiikassakin on hyvin paljon, ja ne tosiaan toimii niin kuin joka suuntaan. Että vaikka perussuomalaiset tietää, niin kuin meitähän sanotaan, ihan hyvästä syystä, että on paljon ennakkoluuloja, ja taas meitä kohtaan on vähintään yhtä paljon ennakkoluuloja sitten muilla, ja niiden murtaminen usein itse asiassa hyvin hedelmällistä. Ja europarlamentti on yksi sellainen paikka, missä todella oppii tämän, että ei ole olemassa, tai siellä varsinkaan, ei ole olemassa minkäänlaista niin kuin yhteistyötä, ei mitään saavuta yksin tai huutelemalla tai käpertymällä tai eristäytymällä tai vaan tiukasti niistä omista näkemyksistä ehdottomasti kiinni pitämällä. Sille ei saa kerta kaikkiaan mitään muuta kuin ehkä vähän puheita. Ja seinä vastaan. Niin, seinä käytännössä tulee joka puolelta vastaan, vaan aina pitää lähteä semmoisella avarakatseisella, diplomaattisella, sanon jopa suvaitsevaisella, vaikka en pidä tästä, kun se on Suomessa leimattu tällaiseksi niin kuin tiettyä tarkoittavaksi, niin tiettyä poliittista katsantokantaa tarkoittavaksi niin kuin termiksi, mutta suvaitsevaisella niin kuin asenteella on pakko
käytännössä pakko toimia tai sitten toimia ollenkaan. Mitäs jos nyt ajatellaan sitä, että sä oot liittovaltioajattelua vastaan, mutta kuitenkin niin ymmärsin, että EU-puolustusyhteistyö olisi sun mielestä ihan hyvä idea sen sijaan, että kenties NATO nyt ei välttämättä, vaikka nyt ilmoitettiinkin just, että ei meillä ole sinne asiaakaan enää. Joo, mutta se EU-puolustus se on mielenkiintoinen ja mähän on paitsi talousvaliokunnassa, missä menee suurin osa ajasta, niin sitten toissijasti myös tässä puolustusasian alivaliokunnassa ja sen takia tämän kanssa on ollut tekemisissä kyllä. Ja voi sanoa, että mullakin on ollut korkeita toiveita, niin kuin varmaan monella suomalaisella siitä, että mitä tällä EU-puolustuksella voitaisiin saavuttaa. Ja silloin kun aikana 1994 ennen tätä kansanäänestystä niin käytiin kansalaiskeskustelua EUsta, niin silloinhan siinä aivan ylikorostui nämä niin kuin puolustuskysymykset, mitkä me sitten on huomattu, että ne on ihan EUssa toissijaisia. Ja tämä on pannut merkille itse myös siellä alivaliokunnassa, jossa hänen tuskin mepit jaksaa käydä paikalla. Ja miksi ne on toissijaisia? Niin kyllä se kieltämättä liittyy tähän mainitsemaasi NATOon, koska suurin osa maista, 22 jäsenmaata 28 on NATO-maita myös. Ei niillä ole mitään intressiä rakentaa jotain syvälle menevää EU-puolustusta, koska niillä on jo se puolustusratkaisu. Ja Suomi on sitten valinnut erilaisen reitin ja niin kuin siitä eurooppalaisesta näkökulmasta niin kuin nimenomaan erilaisen ja jopa joidenkin mielestä ehkä kummallisen reitin. Mutta eikö se ole vähän kaksinaismoralistista sitten, että puhutaan niin kuin Euroopan yhteistyöstä ja pitäisi niin kuin yhtenäistä kaikkia käytäntöjä ja pitäisi toimia niin kuin yhtenä yksikkönä, niin sitten kuitenkin niin kuin siellä 22 maata on Natossa ja sitten eivät ole kiinnostunut hirveästi niin kuin sitä yhtenäistä puolustusta järjestämään ja muuta, niin onhan se pikkasen semmoista kaksinaismoralistista sitten. Niin, tältä osin aika harva maa kaipaa sitä liittovaltiota. Tai oikeastaan harva niin kuin jäsenmaa, oikeastaan mikään jäsenmaa. Mutta saataisiko se edes toimimaan, jos ei kerran mitään muutakaan saada toimimaan yhdessä? Niin... Tuskin niin. Ajatellaan jälleen kerran tätä me hirveällä tohinnalla ja vaivalla rakennettiin aikanaan nopean toiminnan joukot. Niistä puhuttiin vuosia, koulutettiin ja organisoitiin ja maksettiin niistä. Niitä on käytetty 0 kertaa. 0 kertaa. Ja se on taas tämä niin kuin EUn ulkopolitiikan heikkous. Me voidaan muodollisesti rakentaa kaikenlaisia instituutioita ja julistuksia ja ajatuksia. Ja sitten kun se tulee se tosipaikka, niin koskaan ei saada mitään aikaiseksi. Pelkääksä, että toi idän kriisi saattaisi niin kuin venyä tänne Suomeen saakka? Onko meillä syytä olla huolissaan? Krimin kriisi? No tuskin nyt niin kuin millään lyhyellä aikavälillä. Että luulen, että Venäjä on kyllä ottanut onkeasti tästä kuitenkin länsimaiden selkeästi vahvasti kielteistä reaktiosta siinä, että he ei nyt niin kuin kuvittele, että tässä voi ruveta kahmimaan enemmänkin, syömään niin kuin, tai että nälkä kasvaisi vain syödessä, vaan haluan uskoa, että he on sen verran rationaalisia toimijoita, että he ottaa tästä onkeensa ilman, että tätä nykyistä kriisiä enää pahennetaan. Kuitenkin tuntien historiaa, niin meidän täytyy varautua myös siihen huonompaan vaihtoehtoon. Ja tämä Krimin kriisin yksi opetus on, että meidän pitäisi vahvistaa omaa puolustusta, jota juuri tälläkin vaalikaudella leikattiin puolustusbudjettia. Oliko se sun mielestä hyvä viesti, että nyt tässä viimeisimmässä kehysriihessä niin puolustusvoimien rahoihin ei enää menty koskemaan sitten? On se hyvä viesti ja kyllä lienee selvää, että seuraava hallitus palauttaa nyt sille aiemmalle tasolle sentään puolustusbudjetin. Käsittääkseni tästä alkaa olla yhteisymmärrys, mutta siitä huolimatta niin meidän on, niin kuin, jos ajatellaan puolustusta, mikä on minulle hyvin rakas asia Suomessa, maanpuolustus, niin esimerkiksi meillä on aivan liian vähän kertausharjoitusvuorokausi. Se on yksi semmoinen, koska meillä on asevelvollisuusarmeija, ja eihän se riitä, että käy kerran joskus nuoruudessaan sen asevelvollisuuden suorittamassa, ja sen jälkeen periaatteessa mukaan pitäisi olla toimintakykyinen 15 tai 20 vuotta, eikä kertaakaan käy niin kuin kertaamassa. Niin kyllä se vaikuttaa tähän meidän koko puolustuskykyymme ihan ratkaisevalla tavalla. Mitä sä sanot siihen? Meillä oli täällä Rauhanliiton edustaja viime viikolla, joka sanoi, että ei ole mitään järkeä tässä asevelvollisuudessa, kun sinne menee semmoisia puolikuntoisia, ylipainoisia nuoria miehiä, jotka sitten puolet kotiutetaan saman tien, kun ei niistä ole siihen palvelukseen. Ja että se on niin kuin vaan ajan hukkaa ja resurssien hukkaa suurin piirtein. Niin mitä sä oot mieltä? No tähän on reagoitu puolustusvoimassa paljon tähän ihan todelliseen asiaan sinänsä, että ikäluokat ei ole enää keskimäärin niin hyvässä kunnossa kuin aikaisemmin. Puolustusvoimillahan on tilastot kaikesta niin kuin Cooper-tuloksista ja siis juoksutuloksista vuosikymmenien varrelta, ja ne on heikenneet. Mutta tähän on reagoitu jo, eli otetaan alussa semmoinen kevyempi koulutus. Ei lähdetä enää niin kovasta olettamuksesta niin kuin pohjakunnon suhteen, vaan lähdetään sitten matalammasta olettamuksesta ja kasvatetaan siinä palveluksen aikana. Ja se on hyvä, toimiva tapa. Muistan sen itsekin, että kunto koheni ihan
huomattavasti siinä palvelusaikana. Onko se sun mielestä hyvä suunta, että esimerkiksi Reserviläisurheiluliitto on ottanut sähköisen kuntokortin käyttöön, että voi itse käydä merkkaamassa sinne niitä omia treenikertojaan? Niin jos nuo kertausharjoitukset lisääntyisi ja niitä olisi entiseen malliin, niin sehän toimii aina semmoisena pienenä niin kuin boostina ja motivaattorina jatkaa sitä treeniä sitten sen jälkeen. Kyllä sekin voi olla hyvä tapa. Miten sä näin tajuta, kuljetat pois EU-asioista tätä keskustelua? Tämä on kyllä ihan mielenkiintoinen kysymys tämäkin. Mutta joo, mutta se on niin hyvä kuulla, että mitä mieltä sä oot muutenkin. Mitä sä meet Lappeenrantaan nyt torstaina sanomaan sitten? Oliko se torstaina? Torstaina on huomenna meidän. Mistä sä meet sinne puhumaan? Näistä samoista asioista, mistä me aloitettiin. Eli tästä käytössä EU-kriittisestä visiosta aion kertoa eri tapaamissa siellä. Ja sitten kuulen myös tietenkin aina sitä paikallista niin kuin, ongelmia ja odotuksia EUn suhteen ja muuta. Mutta kyllä minun niin kuin teemani näissä vaaleissa on nämä, mistä me puhuttiin ensi alkuun. Eli me tarvitaan uusi unioni, joka ajattelee uudella tapaa, joka haluaa kevemmän, mutta toimivamman yhteistyön ja haluaa keskittyä siihen oleelliseen, eli kauppaan, eikä epäoleelliseen, eli kaikkeen tätä, mitä me tässä jo lueteltiin. Niin sulla oli tämä, nämä veroparatiisit oli myöskin yksi semmoinen sun rakas aihe, eikö? Rakas vihollinen, joo. Ja tästä on aika laaja konsensus kyllä. Ainakin suomalaisilla mepeillä, koska meillä ei ole niin suuria intressejä tässä kuin taas joillain muilla mailla, kenen suojissa näitä on, näitä veroparatiiseja selkeämmin niin tämä on hyvä siitä, miksi EU on kuitenkin hyvä olla olemassa. Me tarvitaan kansainvälistä yhteistyötä joihinkin asioihin niin kuin välttämättä, että ne voidaan ratkaista. Sellaisiin kuin veroparatiisit juuri, tai ympäristön suojelu, puolustusyhteistyökin voisi olla sellainen, koulutusyhteistyö ja nimenomaan kauppa. Eli EU on periaatteessa hyvä olla olemassa, mutta se pitää laittaa kuntoon. Siitä pitää tehdä niin mahdollisuuksien Eurooppa, joka antaa ihmisille juuri näitä edellä kuvattuja niin mahdollisuuksia, työmahdollisuuksia, opiskelumahdollisuuksia, matkustelua helpottaa. Sen ei pidä olla sellainen yhteisvastuun ja yhteisen kurjuuden ja moraalikadon Eurooppa. No hyvä, se oli hyvä tiivistys tähän nyt aivan loppuun. Sampo Terho, kiitos käynnistä Radio Ravun täällä metelin ja muuton keskellä. Rintama-olosuhteissa. Kutsutaan sut uudestaan sit sinne Boulevardille, siellä on vähän enemmän niin kuin luksusta olosuhteiden suhteen. Että ei muuta kuin lykkyä pyttyyn ja katsotaan kuinka monta teitä sinne perussuomalaisista sitten lähtee EU-hun edustamaan. No niin, kiitoksia. Kiitos. Radio Rapu.